No niin. Lähdetään 3D-kisoihin tuonne Karijoelle päin. Teuvan jousiampujat on ollut ystävällisiä, järjestänyt meille sinne taas vähän 3D-lukuota sinne tänne. Ja mä en itse ole henkilökohtaisesti näissä kisoissa vielä ennemmin ollutkaan, etten yhtään tiedä mistä on kysymys. Luultavasti on haastavia rastia ja on helpompia rastia ja toivotaan, että paljon tulee porukkaa mukaan, niin saadaan oikein kunnon kisat aikaiseksi. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. I've been up since 3, scrolling back what we used to be. Half truths in this late night chat, both of us knowing what a lie that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhymes. No joo, saavuttiin kisapaikalle ja porukkaa on ihan hyvin tullut mukaan ja katsotaan minkälaiset kisat me saadaan näistä aikaiseksi. All this time I've been holding on so tight, 'cause all that I do was easy to use. So call my time, but you weren't really mine, just something to do. Thought I never knew. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I look in your eyes. I just want to be next to your I get lost when I look in your eyes. Do you even burning do you even leave now, make your escape. You know the fortune favors the brave. So close, just get away. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I look in your No niin, se olisi kuulkaa jousikisat takana päin ja oli oikein mukava päivä. Keli oli oikein mainio, ei satanut, ei tuullut. Mukavan lämmin, pääsi teepaidallakin oikein siellä kulkemahan. Rata oli oikein miellyttävä, me ammuttiin siellä 12 rastia, sitten pidettiin pieni tauko ja sitten uudestaan ammuttiin 12 rastia. Koko aika sai ampua eikä ollut mitään oikein pitkiä siirtymiä. Palkintoja meni niille, kellekä palkinnot kuuluukin. Siellä oli kovia ampujia. Itsellä nyt ei niin hyvin mennyt. Tässä justiin katson kisatuloksia, niin näyttäisin, että on 4. tällä hetkellä. Voittajalla oli 462 pistettä, kun mulla oli 419 pistettä. Siellä oli tähtäinsarjassa 2 ihmistä, vaistossa, oli lonkkarissa, junnuussa. Oli kans ihmisiä paljon. Mä laitan nämä kaikki tuonne lopputekstiin vielä tarkemmin, niin näkee sitten jokainen, että kuka sijoittuu ja millekä sijalle. Ei mitään, oikeinkin jo kovasti kiitoksia Teuvan jousiampujille Ohriluoman 3D-kisojen järjestämisestä.
Toivon mukaan. Ensi vuonna päästään vielä uudestaan ampumaan ja katsellaan seuraavissa kisoissa. Se on moro!